Jessu on autistinen paska ja se eksy tonne, niin mä joudun nyt aloittaa tän video. Jos ei haittaa. Se on Kessu Dees, best anime grill 2020. Hei vaan taas kaikki, kuten huomaatte. Me olemme takaisin Minecraft. Mut me jatketaan siitä, mitä me jäätiin viimeksi tekee. Kyllähän te muistatte, mitä me viimeksi tehtiin. Sillä mä en muista. Ai vitsi, tää on niin hieno tää talo. Ai. 40 fps, 30 fps, 30 fps. 30. Mä olen niinku ihan oikeesti vakkari maseen. Miksi tää lakkaa tälleen? Sukapliat mä laitan TAA pois päältä. Ja mun hirvityttää kuin terävä tästä tuli. Chottomaatte, tää valo voi olla näin tehoa vievä. Meinaa nyt se ei enää lakita. Why is that? Osia te kudasai! 60 fps, bojat. Mä halusin 120 stabiilin. Oh my god. Tässä talon sisällä on oikeasti lämmin. Mistä se johtuu? Mut mä lähden, mihän saatiin viimeksi tämmöitteet. Katsokaa, täällä lukee Brutality 1, Lesser Sharpness B. Ja tässä on jotain. Tässä jotain muuta. Meidän täytyisi tehdä nyt ensamenttauspöytää. Ja disensamenttauspöytää ilmeisesti. Ja kuinka me ne tehdään? I have no fucking idea. Tässä on nytten hyvä samalla. Hyvät odotellessa. Tehdä musta ikkuna tuonne ylös. Kyllä. Mikä takia odotamme yötä ennen kuin tehdään mitään? Johtuu siitä, että... Oh my. Oh my. Että katsokaas kun... Yöllä voidaan korjata mun rikkinäinen keho. Mulla ilmeisesti on keho on ihan paskana, siis ei mitään järkeä, että tästä mä oon in real life keho paskana. Mutta nyt me nukutaan, ja sit me mennään mainaan. Mä pelottaa. Me mennään mainaan, koska me tarvitaan nyt muutama timantti, että me saadaan se ensamettauspöytä. Ja sitten disensamettauspöytä, ne ovat tärkeitä. Ymmärtäkää nytten. Mulla on ruokaa. Mulla on mitä mulla on ja... Oissi! Water! Mä näytän nyt teille paikan, jossa mä olen maininnut jo aikaisemmin, mutta en ole kuvannut. Sillä eihän siinä ole järkeä kuvata. Tähän näin. Testa taas muuta, pystyykö tässä... Tässä pystyy Dualfieldaa ihan oikeesti. Mä oon kirito tietysti. Ihan oikein kirito. Tänne luolaan kun meette. Niin voi varmasti kuolette. Onks mulla soihtuja? Mikä tässä lakittaa? Aina kun mä katon tähän suuntaan. Oh my god. Mun FPS... Toi jotakka tuolla niinku lagittaa tätä peliä vai mitä hemmettiä. No ihan sama, ei mua kiinnosta. Se on joka kerta kun tonne kattoo, niin... Siis nää puut... Miten nää nyt tohon mun talon eteen kasvaa tolleen? Niitä piti kasvaa niinku talosta poispäin. Mä tuun takaisin, niin mulla on talo jossain puussa. Se olisi hauskaa kyllä, mutta... Ai! Kuumaa! Mennään tänne vielä kuumempaan luolan pohjaan.
täällä varmasti tulee entistä kuumempi. Ja sit me vaan hakataan alas tätä paikkaa. Tässä menee viikko. Oh no. Kusi. Vesi. Pisudes. Jee. Hui hitsi, tämähän on vaarallinen luola tämmönen. Täällä voi käydä huonosti, kun täällä on vettä tälleen. Mä vähän pelkään nyt sitä, että me joudutaan johonkin pahaan paikkaan. Otetaan muuten soihtu käteen, että me nähdään. Tämä on joku vedenalainen paikka. Onko tämä luola vai onko tämä... Hetkonen, täällä on... Täällä on hetkonen hetkosta. Tää on selvästikin jotain... punaista? Mähän en tiedä sitten RLCraftin punaisista jutuista mitään. Mä en tiedä mitä punaista tää on. Pitääkö minun iloita vai onko tämä muuten vain punaista jotain? Heart Crystal. Tarkoitusta näin en tiedä. Enkä välttämättä tule koskaan tietää. Mutta... ihan hyvä vaan, että löytyi tämmötteitä. What the hell, man? Miks sä laitoit se? Naruhoto, nee, tässä on. Täällä on Piedrog. Piedrog, tässä ei näe sitten niitä korkeuksia. No se on hyvä, että täällä oli tämmönen vesipaikka. Me voidaan tähän tehdä. Tänne tulee meidän maanalainen. En mä... Hyvä, että koko luola sortunut koko ajan vasta, mitä hemmä. Tämä on meidän maanalainen... kyllä te tiedätte varmasti. Toriin, katsokaamme. Tästä saadaan tätä raitista vettä, tää on niin herkkua. Tiedättekö, että pitäisi aina olla puuta, kun menee tämmötteisiin paikkoihin. No eipä minulla ole, haha. Hahaha. Holy crap, mun täytyy varmaan valita. Hey, Visas! Michael here. Eli jos me käytetään tätä kiveä, niin nää tortsit ei sammu. Tämän on oltava aivan mahtavaa idea. Eli jos käytämme näitä, niin näitä ei pitäisi ikinä sammua enää. Nyt olemme valmiita menemään takaisin hakkaamaan. No lautalla. Kyllä, meillä on kaikki mitä tarvitaan selviytymiseen. En sitten tiedä, että tullaanko me koskaan löytämään niitä timuja. Nämä Minecraftin musiikit ei kyllä nyt ole yhtään hasui. Niinku... Minecraftin luolat, joo. Kyllä näissä niinku uskaltaa mennä maana, mutta in real life... Mä en missä yhtään lähellekään tämmöitä luolastoja tai näitä kaivauksia. Nää oikeesti voi sortua. Ja mä en edes pränkkää, veljet. Tänne oikeesti voi niinku jäädä jumiin. What's this thing over here? Tämä näyttää... Se on hopeaa! Se on hopeaa. Me voidaan tehdä nyt jotain ihan hirveätä tavaraa hopeella. Mä en tiedä mitä sillä edes voi tehdä. Hopeaseita. Mutta mihin sä tarvit hopeaseet, Kesu? No siis tuohan oli aivan mahtava kysymys. Me tarvitsemme hopeaseita ihmissusia ja vampyyreitä ja kesuja varten.
Tässä pelissä on oikeastaan oltava jo... Mä olin just sanomassa, ettei täällä ole yhtään mörköä tai mitään näkynyt. What is this thing right here? Oi mate, do you mind if I come see you? Oh, no problem, come here. Toivottavasti ei mikään... Tau... Mä jotenkin kakattaa nyt tosi paljon tänne. Mikä hemmetti tää on? Kuunnelkaa se. Me varmaan kuollaan, hei. Hello. Hello. Mä ymmärrän, että siinä on laavakuoppa. Me kierretään sinne kattoon, mikä on tilanne. Se pitää kyllä ihme ääni. Ja tiedättekö, että kipeläpi ei kyllä kuuluisi ollekaan ääni. Tuolta ei pitäisi nyt kuulla yhtään ääntä. Tää on niinku ihan matikkaa vaan. Nämä äänet ovat kirjaimellisesti. Aivan järkyttäviä. Tiedättekö mä taidan oikeesti... No ei sitten. Vitsi guess voi, vitsi mikä guess oikeesti. Tää on tää 1000 IQ move, ei tarvi lähteä kauas, kun voi tehdä tämmöttä. Äiti mua pelottaa. Pelaan Minecraftia ja täällä on jotain mörköjä. Oh no! Hei. Häh? Koirat huutaa jo, pistääks tänne? Violet Afrit. Tää on tulen valtakunta. Ei mitään avatar-shittiä kumminkaan. Show yourself, beast. Moshi moshi. Se ei näytä vaaralliselta, kun se ei tota... Se ei näytä yhtään vaaralliselta. Se ei vielä lyönyt mua ees. Siis mä oon sitä mieltä, että mä varmaan oikeesti joudun tappaa toi ennen kuin se tappaa meikäläis. Oh yeah! Haha! Siitä mä en nyt tykkää, että nää tavarat menee hukkaan, mutta... We have to sacrifice in order to survive, boy. Boy. Boy, boy, boy. Täällä on kultaa. Täällä on kaikkea muuta kivaa. Itaio. What are you? I cannot see your name. Sepniknis. Joo, nää on näitä meidän kavereita nää. Oh no. Hypertermiä. Ai. Täällä on niin kuumaa. Otetaan tänne arkkuun nyt kaikki tämmönen roina, että mä... Kato, mä hyppään kumminkin tonne kohtaan. Silver! Mut me tultiin hakee timantteen kessuun. Mm.
Knuff! Ha! Nyt mennään muuten vähäksi aikaa tänne, ettei tarvi hikoilla ihan. Eiks tässä se kulutaulu jossain? Oltiinko me näin alhaalla, hei? Ui, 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 ui! Se poltti, se tuhoas tää koko mesta. Ai, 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 ai! Mene pois! Mä selviin vielä, mä tiedän, mä oon Jeesus. Mä oon Jeesus. Mä oon Jeesus. Mene. Nyt on selviydyttävä. Selviydy! Hell no, brother. Miten me olemme hengissä vielä? Ei oo muuten sit hakkua. Hell no, man, why you do this to me? Mutta niin kauan kuin meillä on toivoa, me emme voi hävitä. Hetkonen. Meidän täytyy tähän kivihakku. Tiettäis, me lähdetään tän jälkeen pois. Mua hirvityttää tämä. Voi hitsi, mua tulee oikeesti kiire, koska Jano. Mikäs mukaan tässä? Mun on selviydyttävä täältä vielä pois. Mä oon koko keho paskana, kattokaa. Miten mä oon hengissä vielä? Mä oon kaikki elimet niinku ihan... Mä oon niinku ihan maksalaatikko ite kokonaan. Tää on mun maksiminopeus mennä. Tää on mun... Nää on mun ihan huiput. Nyt mennään ihan huippuvauhtia. Mulla on hopeet jo kaikki mukana. Tiettäks te? Mä oon liian lähellä kuolemaa ollut nytte. Siis... Mä oon iloinen siitä, että se tota se mörkö... Jos se olisi hyökännyt pelkästään mun bodyin tai päähän, niin... Se olisi ollut henki pois immediately. Mut... I'm alive! Ui! Kukkuu! Et tuu tänne! Hus! Hus. Mun täytyy pitää tää konekivääriä täs kädessä koko ajan, että... Noni. Mene! Huiput. Tää on mun huippuvauhti. Nyt mennään. Hui vitsi, mä hyppään, niin tää menee nopeampaa. Tää on selvästikin... ...hoidattu loppuun tää peli. Mutta me selvittiin. Miten toi on mahdollista? Vaikka nukuttiin, niin koko keho on silti ihan kakana. Me peviennään sinne ala-arkkuun, koska mä oon vähän jälkeen jäänyt. Testataanko pandake laittaa? Oh, super powerful! Jees. No niin, zombi. Mitä se kirjuu? Jossain täällä oli zombi. Ai, sä oot mun arkulla, luulet saavas sieltä tavaraa. Harmi, että et saanut. Knoob. Tiettäkö, musta vähän tuntuu, että se olisi helpompi hankkia ne timantit jostain, missä on mörköjä ja arkkuja ja kaikkea kivaa, koska täältä, ei siis, ei se luola, se on ihan hirveä, siis... Mä en välttämättä enää uskalla ikinä mennä mainaa sinne, se oli niin hirveä. Mihin mä sen veneen piilotin, kukaan muista, tossa. Tuli vähän kuuma taas. Joo. 6 hours later. Välttää sä...
Koira, koira, koiria! Koiria. Itadakimasu, ota vähän luuta. Ai. Me tehdään makuupussi. Ei näin pojat, ei näin. Me tehdään makuupussi. Eikä mennä tohon laavaan sit lähellekään. Tulee muuten kiire. Oh man, what the hell. Tämä on makuupussi. Löydään tähän pieni reikä, mihin me mennään. Melkein meni ketuiksi toi hyppy kanssa. Tää on tää meidän pikku reikä. Tähän tulee makuupussi, kattokaa. Noin. Voi hitsi, mä pelästin omaa varia. Mennään kaikki samaan bussiin, he kaverit. Kaikki samaan bussiin. Just näin. Tää on selviytyminen. 101. Asana joo. Otetaan makuupussi mukaan. Makuupussi ei tuota tuota spahnipistettä. Which means, voidaan nukkua miss vaan. Öisin tottakai, tosiaan. Mut miss vaan voidaan nukkua yö yli. Se on niin cheatingia oltava tämmönen. Hei lehmiä. No niin koree. No on to. Nanto koree, täällähän on niinku ihan... Täällä on tämmönen samanlainen mesta, että keskellä mehtää. Nyt tulee Aaron nuketti ja tulee niin paljon Aaron nuketti, ettei mitään järkkää. Tästä lähtee. Katsotaanpas tätä isoa rakennusta. Ne, jotka on seurannut tätä, niin tiedät. Mä oon tottunut menee tosta sisään, kun... Kyllä te tiedätte. Kyllä te vaan tiedätte. Oh jee, yeah, golden pet armor. Tää on niinku lemmikille. Meidän kultaa varusta. Tää on lupaavan näköinen. Tää on ihan 10/10. Tää on parempi kuin se aikaisempi, tiettikö? Tässä ei pääse yläkerrettään niinku. Ellei. Oh my god. What a Naruto is this guy? Yläkerta on tyhjä. Ei yllätä. Hetkone. Ui. Silkkinen kosketus. Täällä on niin paljon hyvää tavaraa. Vitsi, me heitetään oikeesti nää blästerit pois. Nää kakkaa. Nyt kakkaa. Tehokkuutta. Skeleton skulle ei tarvita. Wither walling. Unbreaking. Silkkinen kosketus. You know what's going on, boys. Tum. Mä ei chainmailillä tehdä mitään, se on ihan kakaa. Meinais jäädä safiirit tänne. Mestaan. Onneks ei. Oi sitkettäni. Hyvää yötä! Sit meidän täytyis vielä selviytyä kotiin. Minä uskon, että se on mahdollista. Se voi olla vaikeaa. Ennen kuin mä edes niinku yritän lähteä kotiin juokseen, niin mä tutkin tän lähialueen. Ja jos täällä olisi waypointti, niin me pystyttäis niinku tietysti kulkee edes taas. Mikä olisi niinku hemmetin hyvä asia. Meikäläinen ei löydä. Ei sitten millään löydä. Waypointtia. Mikä on harmillista, koska se olisi niin mukava, sillä pääsis vaan niinku paikasta paikkaan. Ui. Mennään pois.
Siis toi, mä muistan, tää punainen lohikäärme oli. Se oli tän talvimettän takaa, kun mä joskus hain puuta tästä jostain. Tänne kun me mennään, niin meidän pitäis... Juu, täällä on, kyllä, kyllä. Mä kaihtelin, ettei tää lataudu, mut sit mä olinkin jälkeen. Tän paikan, ne jotka seuraa ihan hyössä, niin tietää, mikä tämä on, tää mesta. Nimittäin... Täällä on waypointti. Tämä. Vie meidät kotiin. Boom. Tataima motorissa koirat ei näköjään seuraa mua. Koska ne on autistisia. Mulla oli hauskaa. Toivottavasti teillä oli. Ei se siis luola ei ollut hauska. Ei. Magickin yksi piste. No nyt on vielä hauskempaa. Ensi kerralla. Me mennään taas tuhoon mörkyyn. Mä oon oikeesti löydettävä se timantteja, koska sieltä maan alta mä kaivoin niin paljon, te ette tiedä kuinka paljon mä editoin tästä pois. Mutta se on näkemiin.